Morjesta! Se olisi taas uuden Matkalla mukana -jakson aika. Tällä kertaa ollaan Espoon Nihtisillan Rintajopin autoliikkeen myymälässä. Mulla on täällä Teemu Suninen vieraana. Ensinnäkin tervetuloa Havuun. Kiitos, mukava päästä matkaan mukaan. Sä taidatkin olla automiehiä vähän enemmän. No vähän joo, että rallin puolella on muutama vuoden kokemus ja tänne tultiin sitten katsoa mukavaa käyttispeliä. Mä taidankin tällä kertaa jättää ammattilaisten haltuun tämän keskustelun siitä, että millä pelillä me lähdetään liikenteeseen. Mennään katsoa auto. Mennään. Morjestaan. Morjesta. Mitäs mä voisin olla aluksi? No perus käytti sitä mulle, että ihan kauppakassia ja parkiliikennettä ja ei haittaa, vaikka se olisi vähän vihreän siirtymän mukainen auto. No niin, ei mitään, meillä on hyvä yksilö tässä. Lähdetään katsoa. Eli kyseessähän on tämmönen Hyundai Ioniq Plug-in malli, 2020 vuosimalli. Mitä sä yleensäkin tarvit käyttöautolta? No lähinnä, että se olisi mukava ajaa, bensataloudellinen ja vähän takapenkkitilaa, että sinne saa kauppakassit ja muut harrastusvälineet sitten kyytiin. Kyllä, kyllä. No tää auto on siitä hyvä, että vaikka tää on tämmönen virtaviivaisen näköinen, niin tässä on kuitenkin hyvin tilaa niin matkustamossa kuin itse sitten tuolla tavaratilankin puolella. Sitten mikä tässä Ioniqissa on hyvä, niin tässä on hyvät lisävarusteet. Tässä on adaptiivinen vakionopeuden säädin, ei tarvii ruuhkassa rasittaa nilkkaa. Ja sitten tässä on äänentoistojärjestelmä älyttömän hyvä. Löytyy digitaalinen mittaristo, että varmasti viihtyy autossa myöskin, mikä sulle varmaan aika tärkeää. Joo, ja yksi tärkeä automaatti. Helpottaa aika paljon kaupunkiajamista ja sitten tosiaan kun plukari on, niin se 50 kilsaa näyttää pääsevän näillä keleillä. Kyllä, kyllä. Pitää paikkansa. Ja sitten välillä, jos sulla tulee radoille ikävä, niin täältä löytyy nämä rattivaihteet, niin pystyt sitten vähän määrittää sitä lähtövoimaa. Pääsee vähän fiilistelemään. Kyllä, juuri näin. Tervetuloa Teemu Suninen Matkalla mukana -jaksoon. Kiva saada sut messiin. Mukava tulla tutustua mieheen paremmin ja just näin. Hyvään porukkaan. Ja ensinnäkin tervetuloa Havuun. Kiva kun oot Havussa mukana simracing kuskina ja kiva saada sut messiin. Iso kiitos. Siellä on ammattilaisia paljon ringissä mukana, niin mukava liittyä joukkoon. Joo. Joo, ja sitten tuossa on niinku miten mä itse niinku näen. Meillä on tosi hyvä porukka, siinä on paljon osaamista, mitä tulee sitten niinku simracingiin ja muuta, niin se on varmaan sitten syy, miksi teikäläinenkin on kiinnostunut. No niin joo, että simracingistä nyt saa aika paljon tukea tuohon niinku oikeaan ralliajamiseen ja sitä pystyy kehittämään kuitenkin aika paljon sitä ajamista simulaattoripuolella ja siellä on kova porukka teillä ammattilaisia ja jos pääsee vähän kopioimaan sillä tasolle, niin ajamisessa niin se on niinku itselle se juttu. Sitten mä toivon totta kai, että pystyy omilla kokemuksilla ja ajatuksilla myös auttaa ja kehittää teitäkin. Että niin. Mä oon ainakin huomannut, että niinku simulaattori ja rallikuskien tavallaan työtä voisi olla aika isojakin eroja, kulttuurieroja, mitä sitä kumminkin voi oppia paljon. Niin, no ihan varmasti. No käydään vähän läpi, vaikka ei nyt ehkä ihan kohta kohdalta ruveta käymään, mutta ehkä tämmönen niinku alkukysymys. Mistä asti sä oot tiennyt, että susta tulee rallikuski? No se tuli aika myöhään itse asiassa, että 6-vuotiaana mä rupesin ajaa karttingia. Joo. Siinä meni aina täysikäisyyteen asti ja sitten oli vähän kysymys, että mihinkä karttingin jälkeen. Että vähän formulapuolella haluttiin mennä, mutta se oli aika kallista ja ei niinku rahkeet sinne riittänyt. Sitten siinä oli ralli ja rallikrossi niinku vaihtoehtoina ja sitten ei oikein karttingista olisi ollut iso hyppäys ralliin, mutta ralli kiinnosti, niin lähdettiin rallikrossiin. Eli meillä pysyi rata-ajaminen ja muita vasta-ajaminen tavallaan siinä niin kuin lajiprofiilissa, että se oli vähän tutumpaa ja vuosi rallikrossi ja sen jälkeen ralli, että 19-vuotiaana aloitettiin ralli. Ja kuinka vanha sä oot nyt? 28. Eli jonkun aikaa on tullut jo kurvailtua? No, lähes 10 vuotta, että
kohta voidaan ehkä puhua, että voidaan olla ammattilaisia. Niin. Mikä on sun, jos miettii tavallaan sun uran hetkiä tai saavutuksia, niin mikä on se tavallaan ikimuistosin tai mikä on parhaiten niin kuin, mikä sä koet, että on sun paras saavutus tähän mennessä, niin kuin, mitä tulee ajamiseen? No kyllä hienoin muisto on oikeastaan se, että ensimmäinen ralli Suomessa, kotiralli VRC-tasolla ja siellä ajettiin nykyisiä maailmanmestareita vastaan, Sebastian Osier ja Tänäkki, ja niitä tuli kovempaa ajettua, että se on ehkä se tavallaan hienoin paras muisto. Joo, joo. Oltiin näytön paikassa, se oli toinen VRC-kilpailu ja niitä vastaan, kun pystyi kovempaa ajaa, niin oli se usko itselle, että tästä voi jonain päivänä ehkä jotain tulla. Se kuulostaa kyllä, olisi kiva päästä sun kyytiin joku kerta. Täytyy katsoa joku video. Se me kyllä hoidetaan. Joo. Se me kyllä hoidetaan. Miten mä en kyllä karttaa osaa lukea, mutta miten toi nykypäivä menee, kun kaikki digitalisoituu ja automatisoituu ja muuta, niin mikä kartanlukija, onko se samanlainen se rooli kartanlukijalla nykyään, kun se on ollut aikaisemminkin, vai onko se muuttunut kuinka paljon? No, suhteellisen samanlainen kuin 80-90-luvulla, että aika pitkälti tiekirjaa ja karttoja seurataan niin kuin siirtymillä, ja nuotti totta kai on kehittynyt pätkillä, mitä niin kuin luetaan ja ehkä kuvataan tarkemmin vielä mutkia. Niin, okei. Okay. Mutta se perustyö on aika samanlaista, että ehkä niin kuin nuotin aikana käytetään enemmän kuin kaiken maailman karttoja, mitä pystyy seuraamaan, ettei tarvitse tavallaan navigoida ihan sokkona karttaan perustuen, vaan saadaan Android-autoa ja kaikkeen näyttöihin kaikki reitit alku- tai niin kuin ennakkoon tutustuttuun. Niin, tai silleen, että sulla on niin kuin seuraat viivaa vaan, niin pysyt reitillä. Niin, okei, okay, joo. No, mutta se on aika hyvä. On se, joo. Silläkin puolella kehitys kehittynyt. Niin, no ihan varmasti. Miten sitä tossa, just yksi kysymys oli kanssa, että mikä niin kuin, täällä on kuitenkin jonkin verran siirtymiä niin kuin noissa ralleissakin. Niin minkälaista se on sitten ajaa niin kuin jollain ralliautoa tuolla perusliikenteen seassa? No, perusasia on niin kuin, mitä sä tässäkin nyt teet, että tieliikennelaki pitää seuraa ja ylinopeutta et saa ajaa, ja varsinkin kun meillä on ralliauto, niin pitää vähän kovempaa ääntä. Niin. Niin, ja ne näyttää sporttisilta nopeilta, niin kaikki ihmiset seuraa ja videokuvaa niitä, niin saat vielä suuremmalla suurennuslasin alla. Niin, että siinä ei viitti lähteä viivoille niin kuin liikennevaloista. Ei kannata. Vaikka tietää, että mä pärjäisin. Niin. Mutta ehkä yleinen. Eikö se ole pientä kiusausta, kun sä menet siihen punaisiin, jos sä näet, että siinä on semmoinen junnukuski jollain Audilla tai Demarilla, ja sitten ne vähän painaa siihen kaasuun, että nyt jos lähtee viivoille, niin sitten lähdetään ihan normaalisti. Huonoimmassa tilanteessa käyt, niillä on vielä enempi tehoa kuin sulla. Ja niin, no, niin, se on totta, joo. Mutta sitten taas niinku perusauto, minkälainen se ajaa, niin eihän ne mukavimpia ole, että ne on aika äänekkäitä sisälle, ja sieltä on kaikki ääneeristykset ja takapenkit ja kaikki riisuttu pois. Ja niin, no totta kai, joo. Ilmastointi puuttuu ja radioa kai et oikeastaan pysty kuuntelemaan. Että et ne on niinku aika karuja sisältä. Mutta. Ja kytkin on vähän semmoinen haasteellinen, että se on aika semmoinen on-offi. Että kestää sitten sen tehomäärän, teho ja väännön, mitä sitten noissa ralliautoissa on. Okei. Okay. No mites kun meillä on kerrankin nyt niin kuin yleensä kun meillä on näitä jaksoja ollaan tehty, niin sanotaanko, että meidän vieraat ei ollut aina niin fanaattisia autoihmisiä. Et nyt on kerrankin niin kuin hahmo mukana, kuka oikeasti tietää autoista ja muuta. Niin mikä sulle on tärkeä niin kuin vaikka niin kuin käyttöautossa? Minkälaisia asioita, kun sä valitset itsellesi autoa, käyttöauton. Mitä sä mietit siinä? No, toisaalta itse kun on motorsporttimiehiä, niin tavallaan saa ne ajohalut sitten tukahdettua sitten siellä rallipuolella. Ja sitten se käyttöauto saa olla ihan peruskäyttöauto. Että, niin kuin nyt ollaan liikenteessä, että automaatti on kiva. Saa rennompaa matkustamista ja sitten se saa olla hiljainen ja ei haittaa vaikka on bensataloudellinen. Ja semmoinen perusmukava auto. Että, vähän ehkä rupeaa
kaipaamaan kaikkea ylellisyyksiä, kunnon vakkareita ja tota, sellaisia vielä parempi, jos on vielä adaptiin, että seuraa muita autoja. Ja se on vähän semmoista matkustamista enemmän itselle, tämmöinen perusautoilu, mitä arkipäivänä tulee tehtyä. Joo. Et sitten harrasteautot tai sporttiautot tosta erikseen, millä sit niinku on myös totta kai kiva kesällä stailla. Niin, kuinka, miten toi niinku, sitä mä just mietin, että miten toi harjoittelu menee? Siis jos sä oot rallikuski, niin missä sä pystyt treenaamaan? Miten se, kai sä nyt tonne voi lähteä painaa mihinkään mökkiteille? Niinku? No ei pysty, valitettavasti. Että. Niin. Mutta, tai ainakaan tässä me ei sanota sitä. Että, ei. Niin. Mutta ei. Pääsääntöisesti se on PRC2:ssa päästä ajaa noin päivä per ralli. Joo. Ja tota, nyt ralli ykkösessä, mikä on korkein luokka, niin siellä on 21 päivää vuoteen koko tiimille. Okei. Okay. Eli käytännössä 7 päivää vuodessa per kuski, niin se on aika vähän se. Sitä pääsee aika vähän sit niinku oikeasti harjoittelemaan. Ja tota, sillä sitten tuo simulaattoripuoli on vähän nostamassa asemaansa tollakin puolella. Ja tota, sitten kaikkea muuta oheishommaa. Talvella mä oon vähän jäärataa ajamassa ja siellä ne saman lainalaisuudet kuitenkin pätee kuin rallissakin. Että niin kyllä. Vauhti ja pito on vaan vähän pienempää. Mutta onko se sitten niin kuin, treenaaks kaikki kuskit vaikka niin kuin tommosilla rigeillä, simracing rigeillä tai muilla niin kuin ajamista? No mä luulen, että rallin puolella se on vähän tulossa vielä, että sanotaan, että ehkä tämmöinen nuori polvi on enempi noitten parissa. Niin. Et sit taas kuskit, ketkä on 40 puolella, niin ne ei välttämättä, niitä puuttuu se perstuntuma. Tai ne jää missään sen perstuntumaan siinä. Niin, kyllä. Simulaattorissa, että mikä sit tuodaan niinku simulaattorissa vähän toisin sulle, että ratti antaa aika paljon informaatiota, mikä on vähän erilaista, mikä oikea ratin takana. Niin, kyllä. Mut miten, eikö se ole kuitenkin, mitä simracinginkin tulee, niin siellähän ei käytännössä niinku rallia ajeta hirveästi. No aika vähän se. Et ne ei on enemmän niinku rata, tavallaan niinku ratakisoja. Joo, et rallia on aika vaikea simuloida. Toki on VRC, pelit sun muut, mutta se ei ehkä semmos simulaattoria vielä ole mun mielestä. Että sillä mäkin olen taas niinku ratapuolella ajan iRacingia ja muita simulaattoreita. Että siellä niinku sitä ajotekniikkaa ja sitä sen kanssa koittaa tehdä töitä, ja jotta sitten se onnistuisi ralleissaan. Että, niin, no se on kyllä varmaan, se on aika vaikea varmaan simuloida. Oo, siis siellä on niinku rallia. Muuttujia tosi paljon niin. Ja sitten pehmeillä sorapinnalla ja lumipinnalla, niin kyllä. Niitä on vaikea simuloida. Sitten jossain sladissa meet koko ajan. Niin. Kyllä. Mutta mun mielestä kaikki ajaminen tukee toisiaan ja tota, sillä tämän simulaattorin lain puolellakin tykkää viettää aikaa. Joo. Mistä asti sä oot nyt niin kuin iRacingiin ajanut tai niin kuin simulaattoripuolta kisaillut? No mä oon vähän vaihtelevasti, että ihan niin kuin ensimmäiset tietokoneajelut oli joskus 2008 nurkilla. Joo. Silloin oli itse asiassa maailman nopein kansa maikkarialasena. Okay. Tota, se oli vähän jopa kesätyökin, kun sieltä tuli kesäsarjaa ja talvisarjaa voitettua ja vähän pikkupalkintoja saatua. Okei. Okay. Ja tota, sit 2017 oli muutaman kuukauden tauko tota, rallin parissa, niin sitten pääsi sen hyödyntämään sitten simulaattoripuolella. Ja totta kai toi korona sitten muutti maailman tilannetta aika paljon. Ja, ja tota, jollakin tapaa piti ajotuntumaa pitää yllä. Joo, ja se on nyt kyllä hyvä hauska, että oot tosiaan meillä kanssa mukana. Ja tuossa hauska yhteys, koska usein kuitenkin niin kuin, tai mitä tulee peleihin ja tavallaan siihen todellisuuteen, niin tuossa ollaan niin kuin ehkä lähimpänä mitä missään niin kuin, tavallaan siinä, että miten, kuinka lähellä se on todellisuutta se, on, tavallaan se on tosi se lähellä. Pelin maailma. Joo, se on tosi lähellä ja se on oikeastaan se syy, minkä takia itse siinä oli, niin kuin onkin mukana, että jos siitä ei hyötyisi omaa
rallin tai ei saisi tukea, niin sitä ei tulisi tehtyäkään. Ja sitten mun mielestä tuossa pystyy perusjuttuja myös auttaa tuossa teidän kuskeille, että 20 vuotta mä oon ajanut ja joutunut istumaan ja joutuu miettimään jopa vähän niin kuin ajoasentoa ja kaikkea. Mm. Moni simukuskin sanoo, että tulee selkä kipeäksi tai olkapää kipeäksi ja monesti se on vaan ihan ajoasennoistaan. Niin, kyllä. Niin, onhan ne aika iso juttu, että sit kun varsinkin monet kisat kestää niin pitkään, että on tavallaan, että sä istut niin pitkään siinä, että sitten ne on aika tärkeät juttuja. Joo, no se kyllä ihan työstä rupeaa pisimmät kilpailut käymään. Mm. 24 tuntia nyt tuossa on niinku pääsääntöisesti pisimmät ollut. Ja toki ne on tiimikisoja, mutta siinäkin tulee vuorokauteen se yli 8 tuntia istuttua, että kyllä siinä saa kropan rikki, jos haluaa. Onko sulla sitten joku, jos miettii tavallaan fysiikkapuolta, niin onko sulla joku tietty tapa, miten sä harjoittelet sitä, että sä pysyt fyysisesti kunnossa? Onko siellä jotkut tietyt jutut, miten, niin kuin, mitkä vaikuttaa siihen, että tavallaan niin kuin, miten sä saat ne fyysiset ominaisuudet, mitkä auttaa sua niin kuin sun tekemisessä? No ehkä isoin tekijä, varsinkin rallin puolella, on se, että on aerobinen kunto kohtuu hyvällä tasolla. Että kilpailusuoritukset on aika pitkiä. Yleensä semmoinen viikon verta, jos laskee nuotitukset ja koko ralli itsessään. Mutta ei sellaista, niin kuin, ei tarvitse semmoinen huippu-urheilija olla niin kuin muissa urheilulajeissa, mutta hyvällä tasolla pitää olla. Että sitten kun on selkälihäkset hyvässä kunnossa, niin jaksaa ajaa ilman lihaskipuja ja jaksaa rytyttää menee. Mutta semmoinen perushyvä kunto, että crossfittiä pari-kolme kertaa viikossa mä käyn treenaa ja siihen päälle juoksulenkkiä ja nyt talvella vähän hiihtoa. Että semmoinen peruskuntoilija voi sanoa. Okay. Se kuulostaa ihan hyvältä. No miten puhuttiin noista, että mikä on paras muisto tai muuta, niin onko joku, jos mennään vähän toiselle kannalle, niin mikä on tavallaan niin kuin rallista sitten taas semmoinen muisto, mikä harmittaa ehkä eniten, tai mikä olisi toivonut, että olisi joku niin kuin, tavallaan mikä olisi toivonut menemään toisin? No kyllä se on melkein vuoden takana ralli Portugali, että se laittiin hieno viikko, oltiin koko aika kärkivaa, vähän niin kuin ylivoimaisia siinä rallissa ja johdettiin 1,5 minuuttia ja viimeinen pätkä power stageille halusi niin kuin murskata kaikki, että siihen vähän lisää yritystä ja pihalle sitten ja sieltä kotiin tuomisia oli 0 pistettä, vaikka oltiin niin kuin ylivoimaisia. Että no se kyllä varmasti harmittaa, joo. Siinä kohtaa vaan halus liikaa ja halus, niin kuin voitto ei riittänyt, vaan se piti olla ylivoimainen voitto. Niin. Mutta ahneus taas potkasi omaa nilkkaa. Niin. No mikä se ajatus on siellä, sit siellä ojassa siinä kohtaa? Mikä oli se ensimmäinen niin kuin ajatus, mikä tuli mieleen? Kyllä siinä aika rikki oltiin ja kyllä siinä niin kuin mietti, että pitääkö tämä homma lopettaa tähän, kun tästä ei tule mitään. Mutta niin. Mutta siis 2 tuntia eteenpäin niin oltiin taas, että keskittyminen seuraavaan ralliin. Ja niin, kyllä. Mutta kyllä on, se on niinku otti päähän aika paljon. Mutta sitten taas kääntäen, niin olisiko tässä lajissa järkeä, jos ei ottaisi päähän? Niin, no ei tietenkään. Se on merkki, että sitten pitää lopettaa. Nimenomaan. Ja sitten tavallaan toihan on aihe, mitä me ollaan, että on se sitten ollut pelaaja tai kuka tahansa, mikä on tässä ollut mun kyydissä ja ollaan juteltu, niin toi lainalaisuus tavallaan toimii kaikille. Joo. Et se miksi se harmittaa niin paljon on se, että on niin suuri intohimo ja tietysti tahtotila voittaa. Niin. Ja se kuuluukin olla. Joo. Ja tavallaan sitten, että toskin on niinku tietysti niinku vähän erilaista. Niinku, että jos mietitään, että jos puhutaan vaikka CS-tiimi, että siellä on tietyt kemiahaasteet välillä ja saattaa tulla riitaa tai muuta, niin että se vastoinkäymisten käsittely, niin se on aika suuressa roolissa. On se laji mikä hyvänsä. Joo, ja niitä tulee kaikille jossain kohtaa uraa. Mm.
Ja ne on ehkä niitä, mitkä opettaa kaikista eniten, jos haluaa kehittyä. Kyllä. No tosta, tuli tosta kemiajutusta mieleen, että tulee sitten koskaan riitaa kartturin kanssa? Tulee joo. Kyllähän me siis kartturin kanssa vietetään enemmän aikaa kuin tyttöystävien tai vaimojen kanssa. Niin. Tuohan se niinku... Meneekö se semmoiselle pariskuntatasolle suurin piirtein? Että niinku... No ei onneksi se aivan sille tasolle. Silleen, että niinku... ei, välillä riidat menee semmoiseksi. Okei. Okay. Mistä te riitelette sitten? No ehkä iso juttu on se, että mikä nuotti on oikea siihen, että niin, kyllä. Putkaan, mutta ei se semmoista riitele, ehkä semmoista väittelyä, että kumpi on oikeassa tai kumpi on oikein, mutta kumpikin siis totta kai ymmärtää sen, että siellä ollaan töissä ja halutaan tehdä työ niin hyvin kuin mahdollista. Kyllä. Ja jossain kohtaa voi olla erimielisyyksiä, mikä on niin kuin hyväkin juttu. Että... Joo joo, ja siis nehän vie eteenpäin, siis tavallaan on, silleen, että jos ei olisi niin kuin tavallaan sitä, niin kuin, jos ei tulisi tollaisia asioita eteen, että ollaan eri mieltä, niin sitten tavallaan niin kuin kehittyminenhän lakkaa myös vähän siihen. Niin, että ehkä sellaisia riitoja ei ole, mutta erimielisyyksiä. Mm. Mutta se on mun mielestä hyvä, että autossa pystyy aina kaksi miestä olemaan ja tota, kaksi silmäparia näkee aina asioita paremmin kuitenkin. Mm. No totta kai. Miten, kun puhuu vielä tuosta niinku ojaan ajamisesta, niin onko sulle koskaan niinku käynyt pahemmin niissä keisseissä? No ei ole isommasti. Että aika hyvät turvavarusteet tuolla rallin puolella on. Että siellä ollaan kuitenkin 6 pistevöissä ja hyvät turvakaaret ja se puoli on niinku kunnossa. Mm. Mutta tietysti tuollaisia mustelmia tuollaisia nyt aina tulee, jos isommasti ajaa pihalle. Että... Joo. Ettei ole niinku ollut koskaan sellaista, että säikähtäisi ihan kunnolla. Kun... No on säikähtänyt joo, että vähän ilmat ollut pihalla. Että niin. Vuoren seinään mentiin nokkakolarista. Ah, okei. Okay. Se pysäytti, mutta ei siinä mitään isompaa sattunut. Että muutama minuutti puhallettiin ja hengitettiin vähän rauhallisemmin. Ja... Mutta... Sori, mä en keskittää. Mä tein jokin taksikaistalla. Joo. No hei, miten muuten pelaaminen? Pelaat sä, nyt on käsitelty, että sä ajat iRacingia ihan kilpatasollakin. Miten pelit muuten? Pelaat sä jotain? No kyllä tulee pelailtua, että oikeastaan muut pelit, mitä on tullut pelailtua, niin on vähän CS:n puolella ollut ja PUBGiakin muutama vuosi sitten takaperiin. Että nyt okay. Ollaan taas palattu CS:n pariin. Mikä sun... Mikä sun taitotaso on CS:ssä? En mä niitä kunnolla muista, mutta Lemi ollaan joskus oltu ja kai me AK, mikä se nyt onkaan. Niin, AK Tristissä. Niin. Mä käyn nyt muista, mikä sen rankin nimi on, mutta... Mutta... Joku hieno nimihän silloin. Tosiaan mulle ihan pelaaminen on, että on siitä normaali arjesta irtautumista, että tosi paljon vaihtelee, että välillä tulee pelailtua vähän enempiä ja välillä on jaksoja, ettei ollenkaan. Että vähän riippuu työkuvioista. Ja... Niin, no totta kai. Mutta se on varmaan vähän niin kuin vastakohta, mitä se Havun tiimille pääsääntöisesti on. Että... Niin. No niillähän se menee ihan työstä. Että se on joo. Se 8 tuntia päivässä tyyppisesti. Ei ehkä ihan niin paljon, mutta kuitenkin se on ihan sit täyspäiväistä tekemistä. Niin kuin kuuluukin tietysti. Mutta... Joo. Okei, no siis noihän on aika samoja pelejä itsekin, niin kuin CS. No PUBGia tuli joskus palattua paljon, mutta eipä sitäkään nyt ole itse. Mun Dota on sitten itsellä se. Ootko Dotaa pelannut koskaan? Mä en ole sille puolelle lähtenyt, että mulla on vähän se, että aika vähän sitten, että on ehkä se haaste lähteä opettelemaan mitään uusia niin, kyllä. Juttuja, että mennään olla perus. Joo, ei tällä iällä kuule enää niin. Mitään uusia temppuja opita. Sitten meidän pitää ottaa joku CS-haaste sit jossain vaiheessa. Kyllä mä voisin lähteä johonkin reaktiohommaan varsinkin, että katsoa, että niin, kummalla on paremmat reaktiot. Että. No sen me voitais kyllä itse asiassa toteuttaa. Laitetaan teidät napit vastakkain ton CS-pelaajien kanssa, niin katsotaan kuinka käy. Mä luulen, että kummassakin lajissa vaatii aika paljon reaktiota ja reaktiokykyä. No se on ihan totta.
Mä joudun reagoimaan paljon asiaa, mikä tulee silmille sitten, ja sama se on noin pelaajillakin. Kyllä. Vihollinen kun on tähtäimistä, niin pitää klikkaa irti. Niin, kyllä. No sä, jos sä mietit just, että onks toi just se niin kun, tavallaan, onks se esimerkiksi, jos sä mietit CS:n pelaamista, niin onks se sit se sun suurin vahvuus, mikä tulee sit sinne, tavallaan se reaktiokyky just? No on oikeestaan, että tavallaan ei nyt voi sanoa, että se on hyvä, jos ollaan keskivertopelaajia, ei se niinku harrastajaporukassa, mutta sitten tavallaan oma vahvuus on se reaktioaika, että siihen viholle niinku sattuu tähtäimeen, niin pystyy klikkaamaan nopeasti. Niin, kyllä. Mutta ne vahvuudet on aika vähissä sillä puolella. Niin. No mutta se on hyvä. Hei, tää oli tosi siisti päästä teikäläisen kanssa kruisailemaan. Tietysti vähän jännittää tässä ajaa, kun ammattikuski siinä pelkää paikalla, mutta ehkä me otetaan ensi kerran silleen, että sä ajat ja mä oon oikeasti pelkäjän paikalla silleen, että se on varmaan niin kuin nimensä veroinen paikka siinä kohtaa. Käydään, mä tuun johonkin sun reeneihin tai johonkin messiin. Niin. Katsotaan vähän sporttisempi auto ja vähän sporttisempi paikka, missä on sitten niin kuin ajaa sen, mitä osataan. Tehdään näin ja hei, mennään tuonne meidän toimistolle nyt vähän katsoa, että miten toi simracing toimii. Niin yes, jatketaan siellä kohta. No niin, nyt ollaan täällä Havun officella. Nyt ollaan laitettu kuskit toisinpäin. Oikeasti ammattilainen siellä ratin takana. Niin, tää onkin ihan mielenkiintoista. Mä en ole juurikaan itse vielä simracingissä ajanut. Niin tää onkin hyvä, että nyt voidaan käydä semmoinen lyhyt oppitunti, että miten tätä hommaa niin oikein pitäisi hoitaa. Joo, käydään lyhkäiset simulaattoriajon perusteet läpi. Ja perushommahan on niin aika simppeli, että autoa pitää olla mahdollisimman kovaa. Mutta tärkeä juttu ehkä, että yhdistetään polkimet ja rattityöskentely samaan. Tullaan suoran päähän, tehdään tiukka jarrutus, lähdetään sitten releasea jarrupainetta ja kääntää samaan aikaan sisälle ja sitten taas hitaasti kaasulle, kun lähdetään avaamaan rattia. Et fysiikka, perusoppi aika simppeli, mutta vaikea toteuttaa. Niin. Käydään. No näytäs, miten homma toimii. Mikä tämä rata on, mitä me nyt ajetaan? Tämä on Okajaman lyhyt versio, että saadaan nopeasti haettua pikku tuntuma tähän autoon ja rataan. Ja haetaan yksi lämmittelykierros, lähdetään sen jälkeen nopealle kierrokselle. Tässä on aika hyvä sellainen esimerkki paikka, missä on hyvä jarruttaa tiukasti alkuun. Ja sitten kun lähdetään kääntää sisään, niin nostetaan jarrupainetta samalla. Ja rattia kun avataan, niin lähdetään kaasulle. Tästä viimeiset mutkat ja viimeinen jarrutus ja sitten ollaan taas pääsuoralla ja ehkä radan yksi haastavimmista mutkista. Aika tuollainen loiva alku ja sitten se kiristyy loppuun päin. Okay. Tähän näin tiukka jarru näin ja sitten ruvetaan löystämään jarrupainetta ja käännetään sisälle ja kaasulle sitten mahdollisimman nopeasti. Eikö ole simppeliä? Joo, kyllä se nyt näyttää helpolta, mutta mitä sä veikkaat, jos mä nyt rupesin oikein harjoittelemaan, niin milloin mä pääsisin suurin piirtein samoihin aikoihin näissä radoissa kuin teikäläinen vaikka? Kyllä siihen voi pari vuotta mennä, mutta jos puhutaan vaikka 5 sekunnin päähän, niin se voi illasta onnistua. Okei. Mikä on sun mielestä, niin kun jos miettii nyt, puhutaan, että nämä simulaattorit ja simracing on tosi lähellä sitä todellisuutta, niin mikä on sulle niin kuin se suurin ero vaikka sitten simulaattorin ajamisessa? Ja onko se fiilis ja se tuntuma, mikä sä tavallaan tunnet vähän niin kuin persiin alla vai miten se menee? No oikeastaan iso juttu on se kilpaileminen, että kun ajetaan toisia vastaan, niin se kontaktin ottaminen on vähän erilaista. Että internetissä on aina pieni kontaktilaki. Ja se voi aina auto kimpoilla siitä eri lailla kuin oikeassa elämässä. Ehkä enemmän kontaktissa pystyy ajaa oikeassa elämässä. Okei. Niin. Eli se on tavallaan niin kuin noinkin mieli. Joo, kyllä. Mutta ajaminen on muuten todella lähellä. Hei, kiitos katsojille. Tulitte meidän messiin kuuntelemaan Teemun urasta ja vähän seuraamaan, että minkälaista tämä simracing on. Ja laittakaa kommentti alle.
mikä oli mielenkiintoista, mitä halusitte tietää lisää. Voidaan vastaa sinnekin vielä kyssäreihin. Teemu, yes. Kiva kun pääsit messiin. Kiitoksia. Tämä oli mahtava reissu. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Palataan pian.